Miten tää oli noin katkeran kuulosta? Tää on hauskinta, mitä voi haalettaa. Siis tämähän on tosi hauskaa. Kuulemma tosi hauska. Mutta nyt, että pääsee muutkin vuorolleen, niin otetaan Evelle lyhyt lähtölaskenta. Lähdetään 3. Hetken hengähdys ja sitten hyppäät suoraan täysillä tonne kaukaisuuteen. 3, 2, 1, nyt! Vois ottaa sitten edestä mallia ja tulla tänne meikäläisen kättelyyn. Halvalla rahalla 30 setelillä pääsee tänne narun jatkeeksi itse kukin. Otetaan jossain vaiheessa, koska turnikolla näkyy tämmönen valkoinen pakettiauto. Siinä on mahdollisuus suorittaa niin sanottu vaakabenssi. Siitä pääsee kokeilemaan ihan sit sen maksutta, jos ei kantti riitä tähän isojen poikien toimintaan.